Terrivi. Tässä ei näy mitään. No. Mutta siinä on linssi suoja suoja. Siellä päässä on juttu. Aha, nyt me kekkasin. Vitu vittu. Mitä se pois? Tossa. Joo, just. Niinhän me sanoin. Noni. Nyt pää saatiin kuva. Okei. Okay. Toivottavasti ei saada ääniä. Joo, ei tee. Okei. Okay. Nyt on aika ilta jo ja vähän luvennut ehkä hitusen hiipuu tää meininki, mutta tota... Kurvakin, vittu jaukku, miehti matsi, vittu! Kyllä tää ihan hyvä meininki näyttää vielä Anssille vaan ainakin. Paitsenista. Jumalauta, rosvoja meni ohi. No, taitsi kuvalla. Oot sä kyllä ammattilainen? Tää menee kuule mikään suoraan tänne. Statseja. Ei. On siellä okay. Statseja. No. No on siellä, siellä tokkaan. Siellä on joku tämmönen Snails Hero. Voi läppä! Ja Uberskills Jukka on vähän tuolla bottomina, mutta ei se mitään. No Jukka on se. Ja täällä heiluu asset Mikalla. Aika tahtia, joo. You and the